Hyvää huomenta. Tänään on 12. päivä 12. 2025. Minä olen täällä Viljo Ollosen tykönä ja kerropa Viljo mulle koko nimesi ja syntymäaika. No, se on Viljo ja Johannes Ollonen. Joo, Ja sitten on syntymäaika on 17.10.28. joo. Elikkä sitä ikääkin alkaa olemaan Ei se vielä alle 100. Niin, se on alle 100, tosi. Ei se ole paljon vielä Joo. siihen, mitä maailma on muuttunut. Joo, missä sinun syntymäkoti on? Minä olen syntynyt tuossa Ollosen Termelä ja siinä oli silloin minun pappa Ollosen Heikki omisti sitä ja Ollosen Heikki hukkui vuonna 1932. Minäkin osasin kävellä ja liikkua. Meillä oli jo tuo uusi pirtti rakennettu ja me oli muutettu sinne 32 vuonna. Mikä sinun äitin nimi oli? Äidin nimi oli Kaisa Marja ja Sääskilahti. No, kun se... On se omaa sukua. Niin, Ja mäkin mummo oli sen äiti. tuo... Liisa. Niin, tuo... Isäs hukkui silloin, niin minkä ikäinen siellä oli? Minun pappa. Niin, Minä olin silloin vähän yli 3 vuotta. joo, Se hukkui tähän Vanttauksen, se oli vahtina, tästä yli kuljetti väkiä ja sitten se kati rantoja, niin se rannalla, kun lähti pönkkä tuohon puomiohjeeseen, niin, niin se oli se pönkän niskalla oli ruuhkaa ja sitä oli yksinään purkamassa. Niin se myöhästeki sitten se vene ympäri sinne ja se meni sen pönkän alalta ja pappa joutui siihen veteen silloin ja oli se vähän aikaa näköisellä. Tuo oli Karjalaisen Aapo ja Eino heinänteossa siinä rannalla lähellä. Niin Eino oli juossut veneessä ja hypännyt ja Aapohan ei kerinnyt, kun se oli hitaammin. Ja se oli kerinnyt ottaa niin päästä, mutta kun se tukan leikkautti muutta päivää aikaisemmin, niin ei ollut hiuksia. Niin se painui veen alle. Ja se oli viikon verran sitten siinä Koskela rannan niin alapuolella, niin tuli niitä isoja poukamoja, syviä poukamoja. Ja se ukonilma, kun tuli ja sitten, niin se viikon perästä nousi pinta. Sitähän kyllä etsittiin paljon tuosta alhaaltakin. joo. Mutta Hän oli siis sinun pappa, mutta ei isä. ei, isä tuli sitten vaiheeksi sen jälkeen siinä Joo, 40 vuonna. joo. Elikö sinun isää pitkään? Se vuonna 47 se niin kuoli. Eikö 40 vuonna? Silloin kun talvisota loppui. Joo, ja se olit silloin minkä ikäinen? No minähän oli jo silloin, oliko me jo lähelle 12 ikävää. Mutta minä jo siihen mennessä ajoin 2 talvena hevosta noille kyläläisille tuossa halkopuita ja oli sitä touhua ja sitten evakko oli täällä. Niin, Niin minä jouduin käymään heinäkuorimaan niillä kaverina omalla hevosella. Meilläkin oli evakossa 2 porukkaa tuossa meidän pirtissä ja isä sairasteli silloin. se, Kun talvisota loppui, niin ne oli vielä siellä kaikki, jotka niin rintamahommissa, niin vielä tulematta kotia. Sääski eli tuli sitten, niin kuin meillekin, silloin kun isän hautajaiset oli jo mennyt niin viikkoa edelleen. Se oli sitä aikaa, että, joo. mutta kaikkihan silloin pelasi jollakin lailla.
Joo, palataan vielä vähän siihen lapsuuden kotiin. Muistatko sen talon, minkälainen se oli se sinun synnynkoti? No sehän paloi tuossa, että et ole muista Ollosen Erkin talo. Muista, joo. Me siinä asuttiin ja se oli aika iso, kun siinä oli Aapi asuu ja Heikki asuu siinä vakituisesti. Siinä oli parhaalla aikaa, kun menivät naimisiin, niin 4 miniää ja sitten pojat oli savotoissa ja pappa hoiteli sitten mummon kanssa sitten sitä karjahommaa siinä ja paikkoja. Ja kaikenlaisia hommia nyt oli siihenkin aikaan vielä. Oli varmasti. Muistatko sitä, oliko tämä taloni ulkopuolelta maalattu silloin, kun siellä synnyin? Se taisi olla niin kuin punainen. Punamultaa. Niin. Joo, miten sisältä, oliko se hirrellä? Hirret, isot hirsirakennus. Joo. Ja sitten kun tuonne muutettiin tuohon isän kotipaikkaan, kun isä rakenti siinä, niin se tuosta oli iso puovirakennus. Niin siitä tehtiin talli, navetta ja sitten siinä oli heinälato ja puovi oli vielä toisessa päässä. Joo. Ja sitten 42 vuonna, niin silloin ne kulki tesanttihommia ja semmoisia, niin varmaan ne sytytti sen palamaan, kun se oli viikkoa ennen Mikkeliä. Niin se palo se teidän koti, minkä teidän isä Ei kun navettarakennus. Navettarakennus. Niin. Ja niin, navettarakennus palo. Joo, ja siinä meni hevonen palo ja hevonen kyllä ensimmäistä yötä tallissa. Joo. Minä kävin äitin kanssa kotikorvassa niittämässä heiniä, ja semmoinen pikku äkillinen tuotiin heiniä silloin. Ja me laitoin sen talliin yöksi ja lehmät oli vielä kesänavetassa. Että ne jäi niin kuin palamaan. Siinä oli tuuria siinä. Oli siellä, mutta huono tuuri oli, kun minäkin ensimmäistä kertaa panin talliin, eikä se olisi vielä ollut pakko panna talliinkaan hevossa. Niin, joo. Mutta oli jo lunta, oli jo satanut jonkun verran. Joo. Kun se isäs kuitenkin kuoli silloin vuonna 40, niin se olit vanhin. Aili oli vanhin ja Eeva sitten. Joo, mutta poista olit vanhin. Joo, mutta minä olin jo silloin hevosen kanssa työhommissa ja äidin noille kyläläisille niin kotitarvikehalkoja ja semmoisia. No sitten kun isä kuoli, niin miten se teillä se elämä jatkui siitä, kun miettii, että siinä oli varmasti melkoinen muutos siihen tilanteeseen, että... No kyllä siinä isä kun sairasti melkein niin kuin vuoden, Joo. niin sehän kertyi sitä velkaakin hyvin. Se oli osuuskassaa ja sitten Kerätärän ja Lamarilla oli ja sitten Sääski Arville oli. Että se rahapuolikin oli aika tiukassa. Ja tyttäretkin, niin kuin Eevakin lähti Savottaan, niin se oli vuonna 1942, me mentiin tuonne Poikajärvelle. Minäkin lähdin jo ennen joulua ja juhannuksena tuli jo kotiin. Siellä olet Savotassa. Niin. Minkä ikäinen sinä olit silloin? 12, 13? Niin, minä 13 ikäinen. Joo. Ja mitä hommia sä teit siellä Savotassa? No minä olin ollut se Aapille hakkaamassa Ilmari ja Jallun kanssa talvella tukkia. Aapi ajeli ne ja minä jäin sitten keväällä siihen Sullin parkkaukseen, kun siellä oli niitä nokkapuita niin tuon Vaarila Onnin kanssa. No se... Onnikin oli silloin vielä nuori mies, kun se oli muotta kuukautta vähän vanhempi kuin minun, samana vuonna. Joo. Mutta jaksoit tehdä silloin töitä? No silloinhan oli helppo, kun pystyi kävelemään. Joo. Ja minä jo monta talvia ajelin täällä omalla hevosella, mutta kun meillä paloi se hevonen, niin silloin 42 syksyllä, niin sitä sitten joutui lähteen tuonne Savottaan. Miten se ruokailu sitten, oliko siellä... Siellä oli kokit jo siihen aikaan. Joo, ja se oli niin maksua vastaan sai ruokaa. No ei, se oli ruokaporukka semmoinen, että tuotiin ruokaa ja sitten niin kuin Kemi-yhtiössäkin niitä oli kaikki kortilla jo siihen. Niin. Niin se sai Kemi-yhtiö aika paljon sitä ruokapuolta, että se ne keitot oli ja lihapuoli ja
Ja oli siellä kaikenlaista voitakin sai jonkun verran siellä, oli niin ruokaporukassa. Että se niin yhtiö hommasi. Kuusela Eemeli oli siellä pomona. No se varmasti vaatii kuitenkin sitä hyvää ruokaa, kun se työhän ei ollut ihan kaikista keveintä, mitä se. Ei, mutta sitä oppi kävelemään, se oli lumikossa. Niin varmasti. Millä sahalla te sahasitte? Meillä oli Justeeri ja sitten Pokasaha. Ja Joo. kirveellä karsittiin. Oliko teillä 2 miestä siinä sahahommassa? Joo, se Pukkurilla oli yksin, mutta sitten 2 miestä oli sitten, kun oli Justeerissa. Joo, kummalla te saatte? Justeerilla, me sai Ilmarin kanssa saada. Joo, niitä olitte nuoria miehiä. Niin, ja sitten kun oli lyhkäisiä vähän, niin se oli helppo, kun juuresta piti katkaista. Joo. Kuinka se oli tarkka se, minkälaisia puita te otitte? Ja Ne oli silloin leimattuja puita, että niin ei tarvinnut sitä. Niin. Joo, eli silloin oli leima, niin se kaavettiin. Ja sitten sullipuu oli yhdellä leimalla ja sitten tuo tukkipuu oli 2 leimaa alakkaan. Joo. Että se oli niin merkkinä siinä. Kuinka tarkoin se piti katsoa, että siinä tuli niin hevoselle kulkureitti? No kyllä ne piti ne kulkureitit hakata aika hyvin ja sitten aika tarkkaa hommaa on se, mutta se puitteen laittoi se tievarteen. Joo. Ja hevonen käveli sitten sitä vakua myöten ja siihen kun lastasi semmoinen 30-40 kappaletta tukkia kyyteli, niin pitihän se olla jonkunlainen tiereikö. Piti se olla jonkun. Ja jäätiet oli sitten kun rantaajat. Niin se varsitie. Varsitie. Joo. No miten ne sullipuut, niin pantiinko ne ristikolle vai pantiinko ne siihen päälle? Tai se kuitupuu, mitä oli? Ei ne etsii sitten niin tavallaan viimeksi niiden jäljiltä, kun tukit vietiin ensin. Joo, ja niitä ei passannut panna päälle sitten. Ei, ja ne oli monesti, lunta oli niin pystyssä sitten, ja ne siitä sai sitten koota. Niin. Että hän näki helposti. Joo. Ja sitä lunta oli joskus paljonkin. No kyllä sitä oli, ja pakkasta oli enemmän kuin nyt nykyisin. Joo, joo. Oli sitä lunta toisinaan aivan tarpeeksi, että se alkoi olla yli metrin, niin se vaati hevoseltakin taitoa, että oppia kävelemään lumessa. Kyllä, ja siinähän piti olla aika hyvä se huolto siinä niissä hommissa kaiken puolin siellä. No kyllä se tie pidettiin jäätiet kunnossa, mutta silloin oli jo, niin kuin oltiin Poikajärvellä, niin venäläisiä vankia oli saksalaisilla ja sitten suomalaisilla oli niitä venäläisiä vankia, ne kulki niin tekemässä mettässä niin tukkia ja kaatoakin. Oliko siellä niiden kanssa porukassa niin? Mutta sitten vasta oli Juujärvellä 43 ja 4 vuonna. Joo. Se on talven, niin mulla oli venäläinen vanki kaverina, kun päivällä saatiin tukkia ja sitten minä yöllä Leon kanssa ajoin vettä, että siinä ei tarvinnut olla rokuudessa. Illalla lähti 10 jälkeen ajamaan yöksi vettä ja aamulla tuli sitten välistä 5 aikaa jo pois sieltä ja 6 loppuun. Ja siinä sulatteli sitten pasaan, se piti nuotiot laittaa sinne pasaan sisälle ja se piti sulattaa sitten se pasa toista aamua varten. Niin se vesi. Iltaa varten. Niin. No päivällä teet sitten tukkia. Se oli siinä kämpän lähellä meillä palsta, niin se oli venäläinen vanki, kulki Juujärveltä sitten sinne vaaran päälle. Niitä oli semmoinen parikymmentä ainakin yllä Kemihtiöllä niitä vankia, jotka kulki siellä kaatamassa tukkia. Miten niiden vankien kanssa tuli toimeen? Se osasi onneksi suomia se, mikä minun kanssa. Niin. Ja minäkin oppin venäjää montakin sanaa siellä. Ja kun raatattiin, kun kahvia piti päivällä kuitenkin keittää. Ja sitten voileipää siinä haukkas, niin venäläinen vanki, niin niillä oli kohtalaisen hyvä sapuska näillä, jotka oli Kemihtiön hommissa. Joo. Mutta ne, jotka oli saksalaisten hommissa, ne oli Tennilän alueella, oli niiden saksalaisten pomona siellä, se oli vähän niin kuin eri paikassa ne asunut niillä. Ja ne vankikin oli eri paikassa siinä. Ja kyllä niillä saksalaisten vangilla oli helppo, ei tarvinnut syödä paljon.
se aina kuolla kupsahtikin joku ja saattoi ne ampua muutama vanginkin, jos se meinasi kävellä pois syrjän tien päältä. Niin, eli karata. Mutta miten näiden venäläisten kanssa, tarviko niitä pelätä? Ei, näidenkin suomalaisia, jotka oli, niin niillä oli sen verran hyvä olo siellä Vettasen kämppä, kun se oli takaisin iso talo. Niin siinä oli se parikymmentä vankia. Ja nehän saattoi pitää toisinaan tanssihommia killuilla siellä ja nehän kävi suomalaisetkin siellä samassa pyörimässä. Joo, ja tuli niin tämän perusväestön kanssa, suomalaisten paikallisten kanssa toimeen. Niin. No, näkyykö desantteja? Oliko niistä vaaraa? Niistähän ei ollut vaaraa, kun niitä ei tiennyt oikein, että mikä on desantti. Joo. Kun ne kulki aivan suomalaisten kaupoissa ja tuolla liikkuvat. Niin Ne oli koulutettuja, ne oli niin suomalaisia. puhuvat täyttäpäätä suomia. Ja Joo. oli se tässä Kivallussa Syölammilla, niin siinäkin saattoi olla semmoinen 6-70 vankia ja 3 siinä oli parakkia. Ja kortteerassa tuolla Syölammilla. Silloin Juujärvellä 43. Niin ja 4. Oliko silloin siellä desanttia? No eihän niissä desanteissa tiennyt, kun ne saattoi olla samassa sakissakin. Joo, kun siellähän oli ammuttu. Ne ammutti siinä 2, kun siinä oli niitä. Joo, appiukko muisti sen, että ne ammuttiin. Sotanime, mikä se on se ukko? Einohan se oli. Joo. Niin se oli niitä niinkö hakemassa. Mietin, oliko se jo haavoittunut silloin. Joo. Muistatko se Einoa? Kyllä me muistan ja tiedän Einon tarinankin. Häntähän ammuttiin päähän ne vangit, jotka oli niin, pääsi karkuun Einolta. Joo. Joo. Mutta siinä oli ne 2. Muistatko mihin ne vaan hauattiin Juujärvellä? En. Joo, kun appiukko sitä mietti, että... Kun niitä oli, tähänkin hauvattiin tuohon Kuusalan lommaan, siinä kyllä vissiin 2, mutta ne viettiin pois sitten. Jälkikäteen. Niin, Joo. että ne oli sen verran tietopaikassa. Niin siinä Kuusalan Emeli vanhasta talosta, kun laskettiin tuonne Kemijokivarteen, Joo. niin oli siihen lommaan jyssäytetty. Joo. No se oli semmoista aikaa se. Mm. Ja se sotakin loppui sitten jossakin vaiheessa. Sehän loppui se talvisota ja sitten tämä viimeinen sotakin, kun saksalaiset lähti täältä pois, niin nämä tuli veljekset, sotakaverit keskenään tappeli tässä. Niin jatkosota loppui, Lapin sota alkoi, niin silloin niin sanottu Lapin sota. Niin. Kyllä. Sehän lähti ja poltti kaikki nämä rakennukset täältä saksalaiset. Polttiko tältä puolella? Nämä jäi tältä puolella 4 taloa, kun tähän jäi. Niin kuin tänne oli. Oli tuo koski hankala ja sitten Venäjällä kulku, niin siinä oli melko hankala tulla. Ja tästähän ne suomalaiset tuli Ylikkaaraan, kun Rannuolta lähti tämän Kivalun kautta tähän ja sitten lähtivät alaspäin. Niin tuonne Rovaniemien kohti. Niin, Joo. entä suomalaisia. Joo. No niin, jotka rupesivat ajamaan niin kuin takkaa päin Saksaan. Joo. Se kuitenkin se vaihe meni ja niistä saksalaisista ei ollut teidän kanssa mitään haittaa. Eihän se ollut sillä. Ja saksalaiset sitten paljon niin kuin muonittikin vielä, että sai ruokaa viehdä. Joo. Niitä oli niitä isoja limppuja ja semmoisia. Miten se evakko, lähdikö siellä missään vaiheessa evakko? No minä lähdin täältä sitten, kun saatiin väki autossa menemään pois, niin me lähdettiin sitten hevosilla, perhemiehen hevosilla ajoin tavaraa tuonne jokivarteen, kun niitä vattausjärveläiset ajoi tuohon Pursorantaan tavarat ja Venhelään vietiin sitten Lainharrantaan sinne kaupungin puolelle. Joo. Ja sieltä kaupungin puolella ja tavarat ajettiin sitten ratavarteen. Ja saksalaiset ne sitten poltti sitten ne melkein kaikki sinne. Siinä ei enää lastattu kaikkia junat ja niitä jäi aika paljon tuo Vattausjärveläisten tavarat, mikä Venhelään vietiin sinne Rovaniemelle. Niin ne poltettiin, ettei niitä päässyt perille. Joo. Ja minäkin ajoin sitten sinne asemalle päin niitä tavaroita, niin minä muutaman hillatörpö otin
sitten se oli vissiin 4-5 litraa sinne hilloja, niin pani hevosen kyytiin, kun lähdettiin menemään Tornioa kohti. Niin menikö se hevosella Ruotsiin asti? Meni ja siitä ja hevosella tulin takaisin. Ai jaa, menikö se Tornioon hevosella? Tornion mäellä niin ja Haaparannalle Joo. ja Arpelan kautta mentiin. Niin te menitte Arpelan kautta ja siitä menitte Haaparannalle Niin. ja sieltä yli hevosella. Niin. Taikka niin Tornioon yli siellä. Oliko saksalaisia siellä Torniossa? Oli, niitä oli kaikkea ja sitten vielä sen jälkeen, kun me päätiin sinne toiselle puolelle, niin suomalaiset ja saksalaiset tappeli keskenään Torniossa Joo, ja mutta polttivat sielläkin vähän niitä rakennuksia. te ette joutunut keskelle taistelua kuitenkaan. Eikö me oltiin siellä Haaparannalla? Niitä ei ole keritte mennä yli siinä. Niin, ja olin siellä melkein 2 kuukautta ja sitten Kuusolan Arvi ja nämä Kemi-yhtiön porukka, niin ne hommas kaikki sen kykyiset ja hevoset sieltä pois evakosta. Joo. Niin sehän piti tulla tänne Savotta-hommiin ja puutavara-aihoihin. Niin kuin saksalaiset oli mennyt sitten. Joo, ne oli kaikki ne oli jo tuolla pohjoisessa sitten Kittilän yläpuolella, kun mekin tultiin tänne. Miten se, kun nehän miinottiin, niin oliko täällä missään miinavaaraa? Olin, tähän meni tuossa Koluajan tykönäkin 2, kun sinne meni se Pöykön poika ja sittenhän vielä kun uittoa alkoi, niin tuohan Inge Sääski-Arvi ja Kivilahti-Arvi, niin nehän meni Vattasökiin. Joo, siellä on muistomerkki muista. Se on vielä tallessa se merkki. Joo. Minä ja Eino jäimme tänne Uutonpyrtille töihin ja niitä kankia ja niitä laitettiin valmiiksi. Joo. Se meni Soutusaaren Helmeri ja Hakken laskemaan se lauttoja tuosta. Siinä oli... Missä täällä oli muuten Uitonpirtti? Missä täällä oli Uitonpirtti? Sehän on tuossa alapuolella tuossa on nyt tämä kalalaitos. Niin se oli tällä puolella joki. Tällä puolella joki ja sitten Ampukallion vieressä. Joo. Sehän sukkuisti vaan, mikä se oli se vanha uittopäällikkö, niin sehän teki kaikki nämä Uitonpirtit toiselle puolelle, että mistä ei ollut väkiasutus. Joo. Ja oma tie tuli sitten tuolta Hyypiöperästä tänne Koskenniskalle asti, se kulki tavarat, siitä pääsi kulkemaan niin kuin hevosilla ja niillähän se tavara kuljetettiin. Oliko se Uitossa töissä hevosella vai oliko se muuten töissä siellä? Niin Uitossa. Niin. No, eihän ja Uitossa hevosta tarvinnut niin kevyyllä sitten, kun minäkin aloin niin kympiksi. Aloiko se heti kympiksi? No minä olin myös jo 23 ikäinen. Niin aloitit kympin hommia? Niin. Joo. Silloin aikaisemmin oli 5. Joo. Ja Perämies. Niin se oli perämies. Niin. Sieltä laskenut Vanttauskoskeen joskus alas. Joo, kyllä minä laskeskelin silloin ja sitten alle 20 niin oli aika paljon, niin ei tarvinnut venettäkään. Sä saattoi puullakin laskea ja sitten perseellä laski veessä. Hui saappat jalassa. Eikö se ollut aika kova koski? Oli kyllä siellä piti vaan ruuat ja hukkuhan se muutama silloin aikana ollut se Yri oli perämiehenä ja sitten joku mikäs Kylmäluoman poika, se oli tuolta Posion tai Kuusamon kairasta, Joo. niin se hukkui siihen. Joo. Ja lähti Puominvarresta veneellä ja kelukon keskellä venettä. Niin. Niin se löi peukalon päälle siinä kelussa. Niin. Ennen kuin lähti liikkeelle. Niin se meni poikittain siihen virtaan, niin äkkiä oli ympäri. Joo, ja siihen meni. Siinä oli ilmoista ollut se Yri, siinä oli se yksin tämäkin arvo. Arvo oli siinä veneessä ja ne pääsi siihen puomin päälle. Joo, miten siinä siis pelastui ne, jotka pääsi sen puolelle? Se työvene oli sitten erikseen toinen venesakki. Niin ne kävi sitten pelastamassa ne. Valittiko se 10 työmiehet siihen? Niin, no, mutta eihän siinä, kun se piti olla vähän semmoinen, joka pystyi tekemään. Ei se 10.
Niin, ja sitten ne veneporukka. Joo, mutta kun sä olit 10, niin oliko sulla niin alasia siinä? No olihan sitten, minä olin niin perämiehenä ja 4 miestä oli sitten niin soutumiehenä. Joo, Sitähän piti sitten ne ruuhkapurkuhommat ja sitten semmoiset miehet, jotka ei pystynyt puun päällä olemaan, jotka osasivat oikein uida, niin ne maatöitä teki, siellä oli rannoillakin katimista ja piti panna veteen puutavaraa. onko se katiminen, että niitä niin syötetään sinne? Täh, Tarkoittaako se katiminen, että ne syötetään sinne vai mitä se tarkoittaa? niin se nostetaan puu olkapäälle ja kannetaan vettä. Ai jaa. Se on Jotka oli kauempana. niin justiin, Ja joo. sitten, jotka pystyi ihan lähellä vettä olemaan, niin nehän niin viritti keksien kanssa siinä. Ja mutta ne pystyi tekemään ne, jotka ei mennessä pystynyt ruuhkaa purkaa. Eikä uskaltanut ottaakaan. Kuinka siinä oli näitä ruuhkia tässä Vanttaaksi? Joo, koska. No silloin, kun tuo tuli Pirttikosken voimalaitos, Niin, niin se veevaihtelu tuli sitten niin iso, niin silloin ilmestyi aika paljonkin ruuhkia. Ja ne puut uivat silloin, kun oli vesi korkealla ja aina niin, kun nousuvesi oli, niin sehän vesi pyrkii rannalle. joo. Ja ne puutkin uivat puomin alat ja menivät rannalle. Niin joo, ja siellä oli paljon puutavaraa. Silloinhan uitettiin aika paljon puuta, ettei Joo. Sehän oli siihen aikaan varmaan niin suurin prosenttimäärä uittu, että se oli vähän autoja vielä siihen aikaan. oli niitä muutamia autohommia sitten, jotka ajoi, mutta se oli siinä 100 kilometrin alapuolella se ajo, kun Kemiin vietiin. Joo. Se auto, kun vei 1 kuorman, autolla meni 3 kuormaa samalla hinnalla. No varmaan meni, joo. Siinä Vesi kuljetti halvemmalla. halvemmalla, joo. Töitähän siinä piti tehdä tietenkin. Olihan siinä, mutta siitä huolimatta niin se tuli niin paljon halvemmaksi uittoon. Joo. No sitten mulla on sellainen kuva, että missä vaiheessa sinä ostit ensimmäisen auton? Minä ostin silloin, olisiko ollut vuonna 56-7. Mikä se oli se auto? Vanha. Vanaja. Niin. Ja oliko sulla tieosa työmaa vai? Silloinhan Vantaansaaresta alettiin ajamaan ja se tehtiin tämäkin tie silloin ja Veikkohan sitten ajoi ensin parisen vuotta, vähän yli. Niin sinun velipoika. Niin. Velipoika. Niin. Joo. Ja se oli niin minun ja minä sen nimesin niin kolmelle meille, minun ja Veikko ja sitten Toivo. Niin teillä oli niinku porukka siinä. Niin ja Toivo oli jo silloin vissiin 16 ikäinen. Joo. Ja No. sitten se vähän aikaa odotti, niin minä panin se autokouluun. Ja. Niin ja se lähti ajamaan sitten Pirttikoskelle, niin kun 18 täytti. Oliko siellä vähän niin kuin isähahmo siinä vaiheessa? No piti se vähän olla, kun minä pystyin ostamaan se auton. Joo. Käytiin Seinäjoelta hakemassa se vanha. Siihen piti olla se käsiraha. Joo, no siinä piti olla silloin rahaa ja teillä oli siinä, kun sä sanoit, että kun isä kuoli, niin silloin teillä jäi velkaa. Oli aika paljon. Niin te kuitenkin saitte niillä työhommilla kaikki ne velat maksettu. Joo, minä maksoin ne kaikki. Ja Siinä piti lähteä sitten. joo, minäkin silloin 46 vuonna viimeiset maksoin sitten tuohon, se oli Tennilä Allu, oli vielä silloin pankinjohtajana Viirin osuuspankki. Joo, Minä ne sain tilitettyä silloin jo, joo. että kyllä sitä piti tehdä töitäkin. Pitkää päivää. Välissä aina. Väliin. Ja mehän tuon Koskela Einon kanssa, niin Aidemiehen kanssa, niin ostettiin se hevonen ja mehän käytiin Sallassa sillä ensimmäiset savotat Kuuselan hommiin. Pitkiä savottoreissuja oli. Oli, mutta Kittilässäkinhän me kävin 3 talven Silloin ennen, oliko ne niin sodan jälkeen? sodan jälkeen. Niin teillä oli ne hevoset. Niin. No tienas siinä aika hyvin sitten. Kyllä siellä oppi ajaa. Niin ja tienaamaankin. Niin. No Mietin kahtena talvena siellä, niin vaikka oli 200 hevosta, niin ajoin sen isomman määrän puutavaraa ja tili.
vaikka minullakin oli silloin lyhyt mies vielä. Mutta se oli helppoa, kun oli kaikki puu lähellä maassa. Kun se Joo. piti Oliko sulla omat hakkuumiehet vai? Oli Veikko oli ja sitten se oli joku toinen kaveri siinä. Olosen Veikko? Niin. Joo. Ja, no pojat kyllä piti siinä poikankin tehdä töitä. Joo, mietin silloin keskimäärin 1 viikon aikana 120 kappaletta ajoin tukkia päivää kohti ja sitten nokat vein, niin se tuli 1 viikon aikana, niin se yksi palsta sillä lailla. Se oli semmoinen jäätie. Joo. Ja se oli, yksin sai ajaa jäätietä. Ja sai mennen tullen tulla samaa tietä. Niin joo, niin sä et yksin sitä, teillä oli oma jäätiesi. Ei, kun siinä oli palsta. Mutta teillä ei ollut, teillä ei ollut palutietä erikseen. Oli paluutie, me ajattiin, se oli maantietä, semmoinen, että autolla kuljettiin, niin se oli niinku paluutie. Joo. Ja sitten niinku ruokaa ajettiin autolla, noilla autoilla pääsi ja tuo oli se Kuuselainen meni savottaa hommaa siinä. Joo, no sillä oli paljon porukkaa. Oli. Minkälainen tunnelma niillä savotoilla oli yleensä? Ei Kulusjärven pojat oli siinä viimeisessä soitossa siellä Kittilässä, kun oli Joo. Tauno ja sitten se, mikä se toinen poika, joka asui Uisilläkin sitten vähän aikaa. Joo. Ja Kulusjärven mökkihan on tällä puolella jokin tuossa Tennilässä kun lähtee ylöspäin. Joo, niin se on. Joo. Mutta siitäkin on kaikki ne velikset nyt puolella. Niin ne taitaa olla. Kyllä se oli aika tiukkaa, mutta kun siihen oppi nuorena, niin se oli helpompi. Niin ja muuta vaihtoehtoa ei ollut. Joo, mekin, tuolta oli Tapion kylästä, kun oli se kaveri, niin minä kysyin neuvoa sieltä, niin se sanoi, että se on helppo, että kun vähemmän aikaa sitä pitää tukkia sylissä ja pois, niin sen nopeammasti se tulee. Joo. Että se ei tarvitse kuinka kauan pitää. Se piti harjoitella se homma. Joo. No silloin kun sinä olit ajomiehenä ja ajoit paljon, niin et sinä silloin kerennyt mettätöihin? Eikö minä olen aivan hevoshommia ja sitten sieltä Savottaholma kun lopetin, niin mehän välistä 2 hevosta joudun ottamaan talveksi ja toisen hevosen. Oliko sulla kuski hevosmies siihen? Oli, se oli tämäkin Kylmäluma Heikki, joka oli siinä aika 2 talvena ajo. No se piti olla se, jonka sä teit hevosmiehenäkin tietomies, että se, sillä tapahtuneen homma. Kyllä siellä Mittirissä voimaa riitti ja Joo. mutta vähän niin kuin oppimista oli se hevosen ajo sitten niin kuin tien päälle ja jos niin kuin jäätie ja varsitiehommia semmoisia oli, niin siitähän äkkipojalla tapahtua, kun se tulee liian suoraan tielle, että se ei osaa ottaa sinne se lähtöhommaan. Niin justi, joo. Että se tulee niin poikittain äkkiä. Joo. Ja paljon siinä oli hevosellekin sitten erilainen homma, joka rupesi niin ensi kertaa ajamaan. Että siinä piti olla hyvä hevonen, joka sitten sen työn teki. Että opetettu hevonen. Oliko silloin näitä välilansseja ollenkaan vai ajettiko ne ihan niin kuin kaikki uittopuiksi? No, olihan välilanssihommiakin harrastivat, mutta se välilanssi oli taikka niin kuin juontolanssi. Niin. Mutta sitten silloin kun ensimmäisiä niin kuin nämäkin tila erotettiin valtiolta, niin tässäkin oli, että ollut se Aapi ja Heikki ja ne, niin ne hakkas syksyllä ja lähihän tuonne ja sitten keväällä jokeen sitten. Joo. Ja kyllä se puutavarapuoli, niin se oli melkein parasta aikaa silloin 70-60-luvulla. Niin varmaan. Miten se kun miettii sitä uittohommaa, niin menikö se kemiasti sen häntien kanssa? Minä 2 vuotena menin Lähi-Luusuosta alas ja menin tuonne Taivalkosken alle. Joo. Taivalkoskessakin minun porukkani otin 2 miestä sitten veneessä, kun käytiin purkamassa, mihinkä ei lähteneet ne paikallisetkaan enää purkamaan. Oliko niin vaikea paikka? Semmoinen paikka. Niin. Siinä oli suma. Eikö iso ruuhka? Ruuhka, niin tällä joo, ruuhka. Ja se kun purettiin sille mallille, että se laukaisi, niin sitä piti päästä karkuun.
Niin ettei jää alle. Niin ei jää alle ja taas. Matkaalle. Minäkin varasin dynamiittia ja kantopommia ja laitoin ne. Ja mulla oli semmoinen kortti, että sai ampua dynamiitilla. Niin minä ammuin ruuhkat auki sillä ja ne lähti helposti liikkeelle. Se lenti aika korkealle osallissa pois. Joo. Että oli se kovaa hommaa, mutta kaikki oppi. Niin. Aivan työllä oppi, ei tarvinnut koulua käydä. Niin ja työ opetti. Niin ja minä kyllä opettanut paljon uitomiehiä, niitä nuoria poikia, niin töihin sitten, kun olin siinä 10. Nämä voimalaitokset kun alkoi, niin ne lähti sinne osa niistä entisistä uitomiehistä tänne jokiyhtiöhommia. Niin. Kävitkö se koulua silloin nuorempana? Kävin me oli jo 3. luokalla, kun lähdin sitten Savottaan. Yläluokassa. Se kävit 3 luokkaa koulua? Niin, yläluokkia. Joo. Ja sitten kävin 2 viikon aikana kävin sitten sen lopputotistuksen opettajan kanssa. Opettajalta piti olla lupa, että pääsee pois sieltä. Joo. Enströmihän oli silloin opettajana täällä. Ja oliko teillä koulu täällä? oli se Törmäsessä se koulu oli ja saksalaisethan ne poltti senkin talon ja sitten se Ala-Törmänen se jäi polttamatta. Siinä oli myös koulu siellä alla. Joo. Siellä oli pikkukouluhommat tai ne enimmäisluokat. Mutta se opit kirjoittamaan sitten ja Joo. joo, niin, jos ei. No niin, jatketaan haastattelua. Vilja kävi tuossa puhelimessa välissä. No se, kun loppui se uitto- ja puuhomma, siellä oli uitossa joka kesä mukana. Olemme 47 kesää. Niin, no olit se sitten aika monta. Ja sitten mä jäin niin työttömyyseläkkeelle 59 ikäisenä. Ja siellä oli sen autot hommasit jo aikaisemmin silloin 50-luvulla. No se oli 50, oliko se 5-6 vuonna. Ajoiko se itse niitä autoja? Ennen. Joo. Mulla oli tuo uittohommat silloin ja minä olin silloin tuossa, niin minä ostin sen niin meidän nimiä ja se oli niin porukalla. Se vanaaja. Vanaaja. Joo. Ja sitten vielä Volvo, minkä kävi Venäjän puolella tekemässä siellä hommia, niin se lähti ensin Ollilan Esko ajamaan sitä. Se ajoi vähän aikaa ja sitten kun Toivo pääsi armeijasta, se joutui käymään armeijankin välissä. Niin. Niin se lähti Kuusela Antin kanssa sitten sinne Venäjän puolelle ajamaan sitten Volvoa. Ajoiko ne 2 tuurissa siellä? Ajoiko ne 2 tuurissa sitä? No se oli useammalla tuurilla, niin sen takia se piti olla 2. Niin. Joo. Ja Toivo sitten sillä Volvolla, niin se ajoi sitten niin kuin sitä tisuriajoakin, se kävi sieltä hakemassa kampetta täältä tavaraa sinne Venäjän puolelle. Niin, Rovaniemeltä. Rovaniemeltä. Joo. No, oliko ne kannattavia siihen aikaan ne autohommat? No kyllä se jonkun verran, mutta kun Veikkokin oli opettelija ja opetteli se Toivokin ennen kuin aikana oppii sitten vasta, niin kesti se aika kauan tuli siihen se vanahäkin, niin minä kävin se vanahäkin ostamassa perään tuolta Haaparannalta Volvon perään, pantiin siihen vanahäkin. Niin, se kesti vähän paremmin. Niin. Joo. Mutta tänne oli aika pitkään töissä se vanaaja sitten, oliko se Se ajoi Veikko sitten, kun se oli jo pois rekisteristä,
niin niitä pääsi tuonne mettään teille ajamaan, niin se kävi Veikko ajamassa muutaman kerran sillä Misin alapuolella. Joo. Se oliko se yhtenä talvena se homma. Ja vähemmän siinä oli sitä. Ja tuohan se sitten osti tämä Nevala Eino. Ja oli se sitten Elosen Olavillakin silloin, kun se sillä meni vähän sinne konkkapuolelle ne hommat. Niin tuo linjahomma oli se. Niin. Joo. Niin se kävi siellä ajamassa sitten. Se oli muutama viikon siellä. Joo. Mutta Toivo oli pääsääntöisesti se Volvon kuski. No Toivo ajoi sitten sitä Volvoa, kun tuli sieltä Venäjältä. Joo. Niin se oli tämä tieaukaisuhomma oli sitten, kun oli neliveto. Joo. Niin se Pekkalassa, kun Jokelahassa piti tätä tietä Niin se tehtiin, silloin ei ollut vielä Vantauksen voimalaitosta. Ei. Tehtiin tämä Lossi oli sitten. Joo, se Pekkala Joo. Lossin kautta kuljetti. Joo. Ja sieltä lähti se tie sitten, se meni Jokelan kyttämään ja minä olin siinä tiehoitokunnassa niin kuin pomona, minun piti kaikki se työväki siihen haalata ja sitten niitä vanhoja siltoja korjata. Oliko se yksityinen tie se alun? Se oli ihan sinne, oli 200 osakasta. Joo, mutta se olit niin siinä Niin. se vetämässä sitä tiehommaa ja Joo. sen kunnossapitoa ja rakentamista. Niin, ja Leppänen oli myös silloin, kun me mihin jaettiin taloille yksikköjä. Niin, joko tutkimuslaitos oli tässä vieressä. Niin, ja se tämä tutkimuslaitoksen tie oli käytössä jo ennen ja sen kauttakin jouduttiin ajamaan aika paljon niin kuin kesäaikana. Joo. No se oli kuitenkin hyvä homma sekin, että siinä kuitenkin pärjäsi. Kyllä siinä, mutta oli siinä aika paljon touhua. Oli varmasti ainakin sulla, kun siellä sitä niin olit pomona siinä ja rakennuttajana. Joo, ja sitten kyllä se tämä autohommakin, niin tuskin se olisi Toivokin äitillä valitti, että kun ei ole pantu koulu ylioppilaaksi. Joo. Niin minä sitten sanoin, että turha katsotaan valittaa, kun minä olen joutunut elättämään. Toivokin jäi uevanneksi jo isäkuuta. Niin, joo, kyllä. Ja isä sairasti sitä ennen jo melkein vuoden, ettei pystynyt työhommaan. Joo. Mutta Toivohan oli sitten TVL:llä pitkään. Joo, se oli sitten ja sehän oli aivan siinä tisurihommissa. Niin oli. Vissi 2 vai 3 talvia, kun se ajoi. Ja ympäri vuoden. Joo, Ja se teki 2 tuuria yksi mies, niin se pääsi paremmalle palakalle eikä autokulut. Niin, se oli kevyempää autolle. Niin. Joo. Se oli hyvä homma siinä. Joo, ja sitten kun se tottu tekemään, niin ne pomokki uskalti panna reissulle ja pitihän siinä olla, kun se joutui käymään paljon Etelä-Suomessakin päin motkailla tavaraa ja Joo, koulu sai. Me muistan, että siihen autoon laitettiin nosturia. Joo, siihen tuli nosturi sitten. Joo. Niin se auttoi paljon siinä hommassa. Joo. Ei se mitään helppoa ollut niin mullekaan, mutta että pitää poille kuitenkin järjestää se Työhomma. Mutta Veikollekin tuli sitä kolarihommaa ja semmoista siinä niin lopussa. Joo. Siellä rupesi sitten vähän niin kuin tuonne kirvesmiespuolelle. Niin, se Veikko teki sitten kirveshommia. Joo, sehän oli aika paljon, Rovaniemelläkin kulki. Joo. Ja nehän oli niin sanottuja aika paljon. Kävikö se Veikko koulua, mihin sitä tein? Ei se tainnut, mitä itse oppi. Niin. No, Se kävi eri alalle sitä koulua, niin kuin metallipuolella ja semmoisessa valohommissa. Joo. Kun sehän oli vähän niin kuin ne vanhat kirvesmiehet oli monesti niin kuin näljän opettamia. Kyllä ne, ja ne joutui opettamaan niitä, jotka tuli koulussa. Niin, kyllä. Niin, että ei ne, jotka koulukin käyvät, niin, mutta niille, jotka kävi hyvän koulun, niin se oli se palkka niillä parempi kuin näillä, jotka itse oli opiskellut.
Se jäit sitten eläkkeelle 59-vuotiaana. Minä jäin eläkkeelle 59. Siitäkin on jonkun aikaa jo. Kyllähän se kohta kertyy. Mutta 40 vuotta. 40 vuotta sitten alkaa kertymässä ja tiedän, meidän isä on kanssa aika paljon samaa aikaa eläkkeellä. Joo, sehän on sama ikäinen oli. Niin on. Mutta minä vuonna sinä olet tämän talon rakentanut tähän? Tämä Onni rakenti tämä vuonna 62, kun se tuli. Varla. Ollo se Onni. Kuka? Ollo se Onni. Ollo se on. Niin, se asui tuossa kotipaikassa ja tämä erotettiin sitten, kun minä tulin tähän, niin se oli semmoinen 0,5 hehtaarin tontti tässä. Joo. Se on niin kuin Heikin puolelta tämä maa. Joo. Ja sitten tuon tien toinen puoli on minun vanhaa kotitilaa. No nyt kun sinä olet ollut eläkkeellä, niin mitä sinä olet touhunut eläkeaikana? No mulla on ollut etupäässä tuon heinälatoja, minä olen tehnyt toistakymmentä ja niitä on mennyt kylällekin ja on niitä täällä itselläkin. Joo, minä katsoin. Sitten minä arvelin, että tuossa se täytyy Viljo asua, kun siinä on latojakin. Joo, se on hyviä varastopaikkoja niin kuin haloillekin. Saa olla 10 vuotta, niin ei paljon muutu siinä. Niin kuin se tuulettaa. Niin, siinä on, kun se tulee se rako sinne hirtti. No nyt sieltä tulee 97 ensi vuoden puolella täyttiin. Milloin sulla tulee milloin sulla tulee 97 täyteen? Eiköhän sulla ole kohta täyttynyt. Joko se on täyttynyt? Niin. Joo. Ollaan lokakuussa. Ai niin, se otti lokakuussa täyttänyt, Niin. 97. On sitä kuule sitten ikkeä sulla. On, mutta kyllä se vielä, kun itse pystyy niin autolla liikkumaan, se on helpompi kuin kävelemään. Tarvitsetko siellä kuulolaitetta? En ole vielä käyttänyt. Joo, se kuulet kyllä hyvin, täytyy sanoa. Ja Aika hyvin mulla se kuuluu. Ja näkökin, että niin silmälasit ei ole niin tarpeessa. Että tuommoisen isomman luvun näkee lukea ilman lasia, niin kuin sullakin se kirjoitus siinä. Joo, mutta pieni kirjoitus, niin se menee vähän niin kuin viivaksi. miten se kuluu aika eläkkeellä? No kyllä se tässä kotona värkkäilee ja sitten kun on metsätyöhommaa tuossa kävelee tuonne tien toiselle puolelle ja rupeaa kaatelemaan puita. Sä oot tehnyt vielä niitä mettätöitä siinä. No kyllä niin kuin halkopölkkyjä ja semmoisia sahaa ja sitten noita lavohirsiä kun tekee ja parkkailee niitä. Ei se tarvitse päivässä paljon. Ei se vain että jonkunkaan tunnin on siellä, niin kyllä se auttaa paljon tuohon liikkumiseen. Lihaskuntaan. Ja kävelemäänkin oppii paremmin siellä. Se tosiaan niin kuin miettii, niin sehän on niin sanottua hyötyliikuntaa ja siinähän ei laske niitä kertoja montako. Niin kuin jollakin kuntosalilla lasketaan aina ne kerrat, mitä tehdään. Niin tuossa ei laske, se on semmoista, tulee siinä sivussa se työ ja lihashuolto ja pysyy kunnossa ja pitää miettiä ja suunnitella ja kaikkea. Niin siinä on paljon semmoisia tekijöitä, mitkä vaikuttaa siihen elämän laatuun. Ja kyllähän tuolla veljeskodilla kun käy ja kuntoutuksella mekin jo 14 vuorokautta, niin minä käyn 2 kertaa niin kuin Uudessarssilla. Joo. Niin 7 päivää kun on siellä. Sitten ei enempää tarvitse, kyllä siinä aikaa nukkua jo tarpeeksi. Joo, joo. Se on se meidän ikäistä ja sitten siinä on paljon huonompi kuntoisia kävelemään ja sillä lailla, niin joo. Niitä ne paremmin siinäkin hoitaa. Miten sulla muisti itse omasta mielestä? No kyllä se pikkusen niin jää jälkeenpäin jo, mutta kyllä ne, kaikki nuo vanhat asiat nekin muistaa. Joo. Mutta nämä nuoremmat asiat, niin se pitää panna ylös ja katsoa lehdestäkin. niin joo, mutta yllättävän hyvin siellä muistat ja siellä kuulet ja näet ja ajat autolla, niin kyllähän siinä pitää huumeita pelata. Pitää ja kyllä se tulee, kun autolla liikkuu, niin ei sinne kannata lähteä, jos ei näe eikä kuule oikein. Joo. Se pitää pysyä. Ja sitten muukin pankkiasiat ja muut pystyy itse hoitamaan. Joo. No montako sulla on lasta? Niitä on 3. Poikia vain 2 ja 1 työ. Heikkiä. Pekka. Joo, minä muita Pekka tainnut nähdä koskaan. Ja Sirkka on sitten se nuori. Joo. Työ.
Asuuko Sirkka ja Pekka missä päin? No, Sirkka käy joskus täällä ja Sirkkalla alkaa olla se työkyky heikko. Joo. Ettei oikein ole taikaansa työnteosta. Vaikka ikään ei ole, onko se vähän väliä 60. Onko se koskaan miettinyt itse, niin kuin sä oot niin hyvä kuntoinen ja hyvässä kunnossa, niin ootko miettinyt koskaan, että mikä on se, se elämän voima ja se sinun semmoinen oma tahto, niin mikä on sinulla pitänyt tuon kunnon niin hyvänä ja sä oot vielä noin elämän iloinen ja innokas ja touhua kaikkea? Kyllä se on se työnteko, on se oppinut jo nuorena oppinut. Ja se on kaikki hyvä homma ollut. Ja vieläkin pystyy neuvomaan nuoria töihin. Mutta miten tehdään se? No varmasti. Sitä on sitä taitoa. Mutta kyllä se on se työ, joka opettaa. Kyllä. Ei se, jos kirjoja lukee ja muuta, niin saa niitä lukea vaikka kuinka kauan, niin ei siinä opi sitä työtä, jos ei ole harjoittanut. Ei opi, ei kyllä se työ opettaa itsessäänkin sitten, kun vielä ajattelee mitä tekee. Niin. Kyllä se aika kovaakin oli se, mutta minäkin laskin silloin, kun isä kuoli, niin sen jälkeen, kun kaikki hommat piti hoitaa kaupunkiin ja kaikki, se oli siellä ne isommat asiat ja kaikki pankkiasiat. Ja tuo Toivokin, kun oli nuori mies vielä vuoden 2 ikäisenä, niin ne oli ne holhoushommat ja ne paperit, ne piti täyttää ja ne piti viedä ylimummon isännille sinne tänne Rovaniemen yläpuolella. Joo. 10 kilometriä sitä Joo. matkaa, missä ne asui ylimummassa. Että ei se mikään, ja silloin oli kaikki järjestyksessä, mutta silloinhan oli meilläkin, kun oli maaherrat kaikki. Mutta nythän ei ole enää, kun itsenäisyys meni, niin ne meni maaherrat kaikki. Ne on kaikki loppunut. No kun sä menit silloin nuorena miehenä kaupunkiin ensimmäisen kerran, muistatko milloin olet käynyt ensimmäisen kerran Rovaniemellä? Kyllä minä muistan, kun Rovaniemellä mentiin, niin se oli tämä Saskiarvin vaimokin, kun kuoli ja se haudattiin, me käytiin hautajaisella Körkölä. Millä sinne kuljetti? Oliko se tuo tie jo silloin? Silloin oli tie, silloin oli joitakin linja-autoja jo joitakin. Ja se oli tällä Rinteellä, kun oli ne ensimmäiset linja-autot täällä. Ja Ylitalo Einolla tuossa, joka on pikkukylässä. Joo, milloin Kuusela otti sitten autoja? Ja Kuusela tuli sitten sen jälkeen, kun sehän Alpola oli täällä ja Arviitila se vissiin oli kans sitä autohommaa. Arvitella oli savottahommia puutavaraa. Joo, mutta se ei ollut linja-autohommissa. Ei Arvi ollut paljon siinä. Janne se sitten, Niin se oli, sen joo. poika. Joo. Se alkoi ne linja-autohommat. Ja kyllä sitä, silloinkin sitä touhua riitti. Miltä Mutta se näyttikö siellä menit Rovaniemellä? Onko se koskaan kulkenut tuolla sillä vanttauslaivalla? Kävimme tuossa Purserannassa niin siinä, ja se laivahan kävi sitten syksyllä, kun puomiet läjähti, niin keräämässä uiton puomia täälläkin hyypiöperäisiä tuossa Pursakorvan yläpuolella. Joo. Ja pääsi ylös siitäkin nousemaan. Joo. Mutta muistatko se, miltä se näytti sinusta se kaupunki ensimmäisen kerran, kun menit sinne? No siinä oli isoja taloja ja siinä oli siellä keskellä kaupunkia hevostallit ja hevosia oli. Ja sitten tälläkin oli, mikä se oli siinä vanha torin yläpuolella, niin siinä oli myös se hevostalli. Ja siihen myin hevosen, niin se meni tuli Juujärvelle sitten se hevonen heti. No hevosia liikkui paljon tiellä siihen aikaan. Kyllä niitä oli aika
Paljon se hevosella tehtiin niin paljon se liikkuminen. Joo. Ja hevosella käytiin täällä myllyssä, pantiin jyvät pussiin ja sitten sinne Pönkkölän puolelle, niin siellä oli se Pölyjärven rannalla semmoinen mylly, missä jauhettiin. Niin kävittekö te, kävikö siellä? Kävin minä sielläkin. Se oli se Pekkala omistama mylly. En muista kenen se on, mutta siinä oli kuitenkin myllyjä. No Pekkala se nykyään ainakin omistaa sitä, en tiedä kenen se... Ja jauhettiin ihan tuossakin, mikä se on Kaihuajärvessä, järven alapäässä, niin siinä oli mylly kanssa. Kävikö Vanttasellen myllyllä koskaan? Tässä en käynyt isänkaan matkassa, kävin silloin kun siinä oli sirkkelihommat ja puutavaraa saatiin. Joo. Meilläkin isä käytti täältä sahalla hevosella, niin se oli keväällä. Ja kyllä siinä jonkun verran pystyi niin sahaan, mutta se oli vesivoima silloin käytössä. Niin varmaan oli, joo. Oli se aikaa mutta ei se niin huono aikaa kuin nyt on jo mennyt. No ei Tämä varmaan. menee vielä, kyllä täällä menee kurjaa 10 vuoden päästä. Ei ole monta asukasta. Ja kaikki huoltohomma menee niin kuin eläkeläisilläkin, niin ei ole minkäänlaista turvaa enää. Joo, miten se silloin tuo ruokahuolto, niin täällä oli kyläkauppoja. Täällähän oli kyläkauppoja parhaalla aikaa. Oliko tällä puolella jokea kyläkauppa? Ei ollut kuin Rinteen kauppa, oli se tuo Auttisa. Joo. Ja sitten tuossa oli, Viirillä oli 3 kauppaa, ne osuuskauppa ja kauppayhtiö. Ja se Anttalaisen kauppa siinä. Niin. Joo. Ja siinä oli niitä kauppoja kyllä. Ja sitten Tennilässäkin oli sitten se osuuskauppasysteemi. Ja oliko Vanttaassa koskaan osuuskauppaa koskaan? Olihan se tuossa, se on Mika nyt. Niin se Suurlappi. Ei, se oli osuuskauppa, sen teki ja hänelläkin oli sitten kaupassa silloin siellä. Niin olikin, joo. Niin ja sitten oli tuolta Vantausjärveltä se, mikäs, sehän on kuulla kupsahtanut sekin pois. Se oli tuossa samassa kaupassa. Joo. Joo, kyllä mä muistan sen kauppahomman ja sitten Eemelillä on ollut aina kauppa Kuuselalla. Ei. Ei? Ei, siinä oli Rinteen kauppa sitten, kun Eemeliä kävi kurssi, se vaan konkurssi, vaan mikä kurssi se on. Niin. Mutta sittenhän se järjesti Eemeli sitten, kun Rinteen kauppa lähti siitä pois, niin oman kaupan. Ja nehän ne tyttärethän sitten piti sitä kauppahommaa. Joo. Kaariina ja Aino oli siellä ja paljonhan oli se vaimokin siinä kaupassa. Ja kun meni konkurssiin Eemelillä se kauppa. Niin ensimmäisen kauppahomma. Joo, kun niitä oli muistaakseni Vanttaasjärvelläkin oli semmoinen... Joo, se alkoi niin jälkeenpäin. Joo. Ja se alkoi silloin, kun jälkeen meni niin konkurssiin. Niin, joo. Mutta sitten se vissiin tuo kauppahomma alkoi niin kannattamaan. Joo. Niitä liikeyrityksiä kun oli monenlaisia. Niin, varmasti, joo. Ja sitten niin autokantahan oli vasta alkoi 60-luvulla täällä varmaan niin virkistymään. Henkilöautot. No henkilöautothan oli tuolla Pekkalassa, sillä oli pari henkilöautoa. Siinähän on nyt nykyisin se kuorma-automies. Joo. Yksistä asuu siinä saaripaikassa. Taikka sillä on sehän ajaa aika paljon tavaraa. Onko se Kaihuun puolella? Joo, niin on. Joo. Se asuu ei se laukka, ne on mikäs. Oliko tällä puolella muuten taksia yhteen, kylätaksia? No, Erkilähän se oli sitten, mutta se oli vain, ja sitten se kävi kaupungissa mutka. Niin Erkillä oli tässä, joo, taksi. Niin, ja se ajoi paljon niin koululaiskuljetusta ja kun se piti ajaa tuonne Pekkalaan päin. Ja nehän kulki koulua Pirttikoskella ja sitten tuolla. Niin näin jo tuota puolta sinne. Niin tätä puolta tarkoitin. Niin. Joo, kun tuollahan tällä puolella nyt. Joo. Joo, niin se piti ajaa ne koululaiset sinne siihen ennen kuin tuo Vanttauskosken
Tai tämä voimalaitos, mikä teillä vieressä, niin valmistui. Oli se erilaista aikaa se oli. Ja sitten tuo tie parani huomattavasti sitten, kun Vanttauskosken tuo voimalaitos valmistui. Joo, sitten rupesi Tennilän päin pitää Oukossin tie ja se meni Körkölle asti sitten. Joo, ja tämä tie tuli leviäksi, joka menee nyt Pekkalaan. Joo, tämähän oli aika hyvä. Joo. Se oli... Mutta nyt se kuuluu jo toiseen luokkaan Kuusela tai kaupan seudulle ja tämä sillä yli ajaa. Ja se on eri luokassa se tie kuin tästä sillalta tuonne Posiolle päin. Joo, niinhän ne tekee, ne luokittelee niitä teitä ja sen mukaan sitten kunnostaakin niitä. No miltä se näyttää tämä maailma tällä hetkellä sinusta? Ja kyllä minä olen veikkaillut, että jos täällä vielä 10 vuoden päästä joku kähpäilee, niin se on kovaa homma. Meinaatko, että työt loppuu täältä? Se on loppu. Niin ne kyllä on. No, Ei täällä enää ole töitä, kun tämä kalan laitos on ja sitten puutavaraa kun myypi, niin huonompaa mettää myypi, niin velkaa jää siinä. Ja niin, ettei siitä tuloja ole. no ei siitä paljon ole kyllä tuloja. Ei, ennenhän kun itse sai hakata ja laittaa ja leverassi hommaa piti, niin sitten pärjäsi aika hyvin ja mettä puhdistui, mutta nyt kun mennään talon mettiin hakkaamaan, niin siellä ei paljon pysty liikkumaan eikä paljon mettä. Se jää sinne huonompia lehmimpiä maita, jos on, niin ne menee aivan ravalle ja kulku kelvottamaan. Isolla konheella käyvät, mutta ei siellä paljon jalkamies juuri pääsee, mutta ei paljon muuta. Joo, ja kyllähän se nythän ei paljon enää ole metsureita. Onko nyt enää olemassa? En minä kyllä tiedä. Joitakin on semmoisia, jotka tekee ne tekee semmoisia vaikeampia paikkoja, mihin ei koneella juuri pääse. Joo. Piha-alueita ja semmoisia. Joo, niin se saattaa olla, mutta hyvin vähän ne harrastaa enää. Kyllä nämä tienlaajat alkaa olla melko ryppysiä. Miten sulla, niin saadaanko siellä vielä moottorisaha? Mulla on se sähkösaha ja on se toinenkin saha. Joo. Se sähkösaha, niin se ei tarvitse paljon muuta kuin lähteä ajelemaan. Niin ei tarvitse tankkailla, mutta kun pitää siihen vähän panna teräketjuöljyä. Joo, öljy pitää olla niin tärkein. Joo. Ja kyllä se huomauttaa, että se menee teräjommiin vähän aikaa oiva öljy. Joo. Niin tekee, kyllä se pitää sitä olla. Mutta se on kaikista tärkein tälläkin saada, että sahaa terävällä saada, ettei sillä tylsää saada jyrää, niin se vie äkkiä se sähköä eikä paljon tule tapahtumia. Niin se tekee, joo. Se on kyllä tosi, että se pitää olla hyvät terät. Joo, ja sitten pitää laittaa kuntoon. Milläkö sinä itse terotat terät? Joo, kyllä minä näin vielä viilataan. Joo. Mutta no nykyiset sahanterät, niin kun se rupeaa viilailemaan laittamaan, niin sitä ei tahdo saada teräväksi. Se on vaikea saada. Että, Se on tehty jo niin kovaksi se terä, että se niin. ei pysty viilakaan. Ja siinä on paljon semmoista, että Joo. Mutta ne teräthän on nyt suhteellisen halpoja, että niitä on... joo, että paljon halvemmaksi tulee kuin viilaa. No niin se tekee. Jos me näkyy sahata, niin kyllä siinä parhaiten pärjää, kun aina ostaa uuden terän. No niin se on joo. Se on kyllä tosi, että se... Sillä sahaa aika paljon sillä uudella terällä. Joko ei saa maahan eikä... Niin, ja sitten hiekkaisia puita varsoa. Niin, joo. No, Kyllä se hiekka on aika kova terä, että leikkauskyky lähtee. kyllä sillä lähtee äkkiä. Kuka sulla laittaa ruokaa täällä? No vielä minä itse olen keitellyt lihakeitot ja vellit. Ja kyllä se lihakeitto ja kalakeitto vielä tulee kohta paremmin, mitä nykyisellä kokeilla tuolla. Sepät omat maustet siihen. Niin, että minä keitän sitä useamman tunnin, 5-6 tuntia. Niin ja ruotoinen päivä. Ja ruovusta tulee se maku siihen Niin. lientä. Joo, niin me on samaa mieltä. Ja sitten kun perkataan kalakin, jos ei sitä kallaa jää, niin se irtaa siitä kohtuulla sitten. Joo. Kuinka pyydätkö paljon itse kallaa? No en minä nyt ole
yhteen viime kesänä käin paljon, kun Heikki tuopi tuosta Kalalaksella niitä, jolloin se joku vika pyrstössä tai jossakin on, jota ei panna kauppahyllyllä. Joo. Ja ne on yhtä hyviä samanlaisia kaloja kuin nekin paremmat kalat. Joo. Minä olen seurannut, niin sieltä aikamoinen ollut noissa kalakiripailussa käynyt. Joo, kävihän minä parhaiten, niin ollaan tuolla törppöjä. Kyllä sulla on ihan yksi kirjahylly täynnä niitä noita. Joo, monessa paikassa minä joudun niin ensimmäiseksi siellä. Niin, joo. Ja olikohan se tietotaito, joka oli siinä. Luujärvelläkin kahtena kesänä kevään kävin pilkkimässä, niin menin vanhoin paikkoihin. Niin. Mutta kyllä se piti vähän paikka tietää, missä niitä on ollut kaloja. Sulla on noita muistoviiriä ja sieltä on ollut mettästyshommissa ja kalastushommissa. Ja... Siellä on niitä. Onko sä mettästänyt koskaan? Ansalaa minä pyysin paljon kaloja. Noita jäniksiä. Niin nuorempana? Niin. Oliko se ihan sitä osa ruokaa se, mitä se pyysi? Kyllä se oli, niitä sai vielä ansalaa paljon. Joo. Mutta ampumalla sitten, kun se muuttuu laki, että se pitää ampua, niin ne ampuu paljon tuonne raanhan, niin ne jäävät metään. Niin, joo. Että kyllä se ansauma, niin se on herrojen keksimä. Että sitä ei saa ansalaa. Miten kuinka se suuri merkitys sillä nuoruudessa oli kalalla, kun tämähän on sieltä asunut tässä joen rannalla, niin kuinka se kala oli ruokana tärkeä? Kyllä sitä harria ja kaikkea joutui syömään. Joutuu. Ja hyypiojasta kävi rautuja. Onko se lohta pyytänyt tästä Kemijoesta? No kyllä me silloin, kun Eilunkin vielä asui täällä meillä, niin tuossa Koskenniskalta käytiin. Että siinä oli helppoja paikkoja, ja sekin on se lohi, niin se ottaa suunnilleen samoilta paikoilla. Joo. Että sen kun tiesi paikan, niin se tarvitsi. Ja tuo Hiltus Janne, kun se pyyti aika paljon, niin siltä sai sitten aika halvalla niitä kemiolohi. Joo. Eikö oikea lohta? Niin, sitä Kemijoen lohta. Niin, Hiltus Janne tuossa, niin joo. Se oli niin semmoinen mies, joka paljon harrasti. Joo, Appiukko puhui siitä, että kun oli se uitoaika ja puita uitettiin, niin se ui siellä puun vieressä, ui niin kuin ulkopuolella lohi tuon puomi siellä rannan puolella. Niin joo, ja sitten harrithan oli sitten noissa ruuhkiissa, isoissa ruuhkiissa. Joo. Niin siellä kun oli sitä matua, niin oli harria ja alapuolet tai sivut, että meni sinne syömään. Että... Niin joo, eli sitä kalasta tuosta puusta jäi sitä matoa siihen pienen. Niin, ja niin se otti puussakin, kun se liikkui siellä puitteen seassa. Joo. Niin sehän sai sen, kun sen näki, niin äkkiä se ottaa kiinni harri. Joo. Ja tuossa uiton Pirtillä olin yli 35 kesää ja kaikkihan, niin asustelin ja vaimokin oli siellä, sitten otin vaimo sinne vielä. Oliko kokkina siellä? Ja se tuli kokiksi se vaimo ja sittenhän niitä poikiakin rupesi tulemaan Heikki ja Niin, Pekka. joo. Ja siellähän se Sirkkakin sitten renti. Joo. No siinä Uiton Pirtillä oli säpinää silloin. Olihan mulla oli se 12-14 miestä tuossa. Pirtillä. Niin. Joo. Ja siellä sopi nukkumaankin, mutta oli niitä, jotka kului niin kotua jaloin, että sitten on niin kuin minun aikana. Mutta silloin kun Ingeros Augusti oli ja Ingeros Arvi tuli 10, niin ne joutui asumaan Pirtillä ja lapsetkin. Siinä oli iso kamari, missä sai asua sitten kokki ja lapset. Ja... Kun sulla oli ne miehet, niin maksoiko sinä niille palkat, pitikö sulla olla se raha? Ei, mulla oli tuonni kirja, mihin ja piti tunnit ylös ja sitten tilittäjä kävi sitten kassorin aina, niin kuin, oliko se 2 viikon päästä se tili. Niin se maksoi sitten. Että... Joo, se maksoi uittos ja se kulki se kassori. Uitollakin oli niitä 2 kassoria ja niitähän Ounassakin varttia kulki eriä täällä. Ja sitten saiko uitto kaupasta tavaraa vastakirjalla? Niin uitto? Niin.
oli ne ruokapurkat, niin nehän oli näiden kauppien kanssa sitten ruokapurkka maksoi sitten kauppaan ne laskut, mitä ostettiin tavaraa. Niin, se ruokaporukka maksoi, että se ei uitto maksanut niitä. Ei uitto maksanut, se piti ruokapurkat oli sitten kämpillä. Ja kahviporukat ja... Niin. Joo. Se, joka söi 2 lautasellista, niin se sai samalla hinnalla sen kuin joka söi 1 lautasellista. Että se oli se ruokaporukka. Niitä oli niitä parempi syö, jotka söi enemmänkin. Niin, pitikö sitten niin kuin maito, niin piettiinkö se taloista vai oliko se ihan kaupan tavara? Ei se tuotiin taloissa. Meilläkin käytiin paljon tuossa Kerättärän Veikon paikasta ja siinä oli karjaa. Niin sittenkin piettiin ja isäaikana, kun isä oli vahtina tuossa, niin Koskelasta vahti vei uitonpyrtille maitotörpettiin. Ai jaa, joo. Aamulla aikuisia. No tekikö se emäntä kotikaljaa? No koki. Niin. Oli siellä ne jonkunlainen, Joo. mutta että ei se kovin paljon sahtiahan se oli silloin. Joo. Eihän se oli kyllä, joka osasi laittaa, niin hyvä kivu. Oli se hyvä juoma varmasti. Paljonhan tuolla niinkin mettäniituillakin, kun satalla käytiin niittyhommissa, niin siellähän joutui sitä sahtia viemään. Se säilyi paremmin. Niin kuin maitoa jonkun verran viettää sai niin kuin kahvin kanssa. Oliko siellä Satalla heinätöissä? Oli meillä aika kauan, 10 vuotta reilusti. Veittekö te sinne aikaisemmin niin muonaa talvella hevosia? Ei heteisiä eikä mihin? Ei, se vietiin repulla. Joo. Entä sitten kuivalihaa? Kuinka se oli yleistä se kuivaliha? No kuivalihaa, sekin vietiin niin kuin aina reppu seljässä, kun mentiin niitylle. Ja vikaattekin vietiin matkassa ja haralla. Asuitteko te siellä? No, kyllä se niin kuin viikko meni, saattoi, että siellä oli semmoisia heinälatoja, niihinkin pystyi menemään nukkumaan, kun laittoi sen köppärösen ja niin kuin heinäläjässäkin, niin siinä oli helppo nukkua. Ja se lämmin. No varmaan oli. Että sitten siellä kämppä oli siellä saaressa. Siinäkin oli jonkun verran asukkaita siihenkin. Ja sitten siinä oli saunakin. Siellä saunassakin, kun kävi kylpemässä, niin sielläkin oli hyvä nukkua. Sääsket oli pois sieltä. Siellä oli aika paljon porukkaa parhaimmillaan siellä Satan. Siinä oli 12, kun ne oli kaikki häntä osakasta. Joo. Ja sitten ne, mitä ne myivät, niin se oli iso alue sitten, se myyntialuettakin. Niin siellä myytiinkin vielä niin alueita, mistä sai ostaa No se oli huutokauppa aina kesällä. Joo. Oliko siellä omia alueita kellään? Eihän siellä muilla ollutkaan nämä, jotka 12, kun nyt oli osa Tennilästä oli ja Kuuselan porukka ja oliko Tavantaisjärveltä? No, oli Koskiniemi ja Saraniemi. 3 tilaa, kun se sieltä. Joo, mentiin Koskiniemi ja Saraniemi. En tiedä, kuka sinne 3 oli. Onko se Kuluppi? Se saattoi olla Kuluppi, joo. Mutta nehän sitten kulki sieltä, Vantasjärveltään kuljettiin hevosilla paljon. Joo, sieltä oli suora yhteys. Joo, ja sitten talvella haettiin se heinä sieltä. Joo, talvella se vei tännekin heinätaijaa. Joo, hevosilla. Hevosilla. Se oli jonkunlainen reissu, kun lähti käymään Satalla mutka. Oli, ja sitten jos hias hevonen, niin niistä sai kauan istua kyydillä. Mutta kyllä se nopeampi hevonen, niin hyvin se meni ja käveli niin nopeakin. Ja sinne, jos se hitaampi hevonenkin rupesi seuraamaan, niin se joutui nulkkaamaan. Joo. Että niitä oli semmoisia hevosia, jotka seurasi sitten, vaikka se oli hitaampikin. Kuinka paljon teillä oli niitä jänkäheiniä tehtiin tai niitä, mitä ne oli, luonnonheinää? Joo, luonnonheinää. Käytiin tuolla ison juolun päällä. Sehän oli täältä, mitä se on 13 kilometriä tätä matkaa. Niin sinnekin tehtiin? Niin siellä tehtiin ja siellä oli tälläkin Oulusilla niin heinälatoja oli 4 latua. Sai latton laittaa ja sitten oli suova-alueja erikseen. Kuinka paljon teillä oli karjaa siellä, teillä niin kotona sinun? Meillä oli niin 1 ja 2 lehmää ja tuossa Heikin talossa siinä oli useassa 3-4. Joo, mutta sinne heinänteossakin meni oma aikansa. Meni, että piti siihen varata aikaa. Jos sattui, että homma oli, niin se piti käydä useamman kerran.
Miten silloin, kun se oli uitossa, niin oliko se heinätöissä ollenkaan silloin? Kyllä sitä pääsi, että ne sai niin viikon lomaa ja semmoista käydä. Niin. Ja sehän aika silloin isoveden aikana se uitto meni tuonne alas ja sitten... Ei se alkoi, iso vesi loppui, niin sitten alkoi uittaa. Mikä isovesi loppu? Niin, Tuluva. Niin joo, mutta sitten Tuluvan jälkeen alkoi niin uitot. Joo. Ja nehän oli vastuualueet, missä oli sitten, kertyi sitten puita ja sieltä määrätty määrä laskettiin alas, että se ei ollut sitten lopussa, niin sehän meni aivan tolkuttomasti. Miten se oliko näillä puhelinyhteys noilta vastuulta vastuulle? No tässä Vanttaaskoskeltahan, jos silloin Samperin aikaa jo oli puhelin Kaihualla. Joo. Niillä oli oma linja. Joo. Että se pystyi soittamaan. Niin. Siinä oli oma vastuualue tuolla Kaihuassa. Joo, siinä oli aika paljon iso puumäärä. Ja sitten oli Juujärvellä oli. Juujärvellä oli sitten seuraa. Joo. Autti Jyrhämässä, niin minun aikaan se talvella ajettiin puita sen Jyrhämään, että se niin lukittiin erikseen ja uitettiin sitten, kun alkoi uittaa. Ja se ajettiin niin jään päälle. Oliko ne vastuualueet semmoisia, että sinne niin ajettiin talven aikaan puu ja sitten siitä vastuualueelta lähdettiin purkamaan sitä? Ei, vastuut oli semmoisia, että ne laskettiin sitä puutavaraa siihen vastuulle. Vastuulle laskettiin joka puolelta ja sitten ja siitä syötettiin sitten. Sitten vastuu oli, niin siinä syötettiin se määrätty määrä. Minkä voi ottaa vastaan täällä Niin, alalla. ja Joo. sitten tässä rupesi puomiin ruuhkaamaan ja menemään vähän rukkoon, niin tuli kielto sitten, että ei saanut laskea. Joo. No menikö sulla hanttiin koskaan työmiesten kanssa? Eipä juuri. Joo. Piti vain neuvoa. Joo. Niin sekin varmaan tuli toimeen vähän kaikkien ihmisten. Kyllä. Ei minun luontoni se, kun vietiin tiesi, että joka ei osaa tehdä, niin se ei tee. Niin. Ja sitten joka pinnaa, se pinnaa. Niin. Joo. Mutta sitten tiliaikana siinä oli vähän niin kuin selvittämistä aina sitten. Että mitä on tehty. Ja paremmille, kun joutui panemaan muutaman tunnin enäpi. Niin, varmaan siinä sitä käytettiin, että... Joo, kyllä se isompi työntekijä, joka sai veneessä istua vapaasti eikä tehnyt paljon mitään, niin eipä sille paljon pystynyt sitä liikoja tuntia panemaan. Ruokaporukalla. Niin. Joo. Joo, niitä on ollut kautta aikaa sitten semmoisia, jotka luottaa toisen työntekoon. Joo. No miten noita kulkumiehiä, oliko silloin paljon sinun nuoruuden aikana? No näillä se ei ollut, mutta kun oli ne kesäsavotat, ne oli siellä savottojen kämpiillä, kun siellä oli kokit noilla puutavarayhtiöillä. Joo. Niin, nehän siellä oli, ja ne sai ruokaa siellä ja näitä etelän kulkumiehiä oli sillä lailla. Ja jokkuhan ne sitten, kun ne siellä oli aikansa, niin kokista ottivat vaimo itselleen ja jäivät tänne pohjalle. Joo. Että kävi semmoista. Niin varmasti, joo. Oli, mutta kyllä se aika oli parempaa työmiehelle. Nykyisin ei työmiehellä ole mitään arvoa. Joo. Löysitkö sinä oma vaimon niin tuosta Savotta-hommassa? Ei, se tuli tuohon Koskelaan puolessa äiti vaimoksi, niin Joo. minä hoksin, että se on nyt lyhyellä matkalla. Ai Ja silläkin isä oli kuullut jo 39 vuotta. Joo. Että se oli pienestä asti, niin se on oppinut itse työhön ja sillä lailla. Joo. Ja hyvin teillä meni avioliittoon. Kyllä se mutta toisella on erilainen luonne kuin toisella. Niin se tahtoo olla. Mutta Toisella on särkyvämpi ja pistävämpi. Joo. Ei sille luonteellekaan taida mahata vettä. Ei, ja ei se sekään hyvä, jos on ihan samanlaiset luonteet. Pitää olla vähän se rikastaako vähän erilaista. On, osaa arvioida. Niin. Joo, ja siinä se kumpikin kehittyy. Joo. Sehän on semmoista yhteen kasvamista. On kyllä. Paljon se vaimokin oppi sitten minusta. Joo. Oliko se työhommissa sulla paljon kavereita? Se oli mulla kokkina kesät. Mitä sä... Niin ja pojat teki siellä ja ehti se lopullisen ja työärki syntyi siellä. Joo, niin että kyllä se vaimo töissä oli. Niin ja se oli tuossa, mehän asuttiin kesät tuolla Uitonperillä. Niin, te asutte siellä ihan... Niin ja tämä oli silloin pois vähän käytöstä. Joo.
Oliko teillä tämä ensimmäinen talo, mitä te asuitte yhdessä? Ei asu se tuossa meidän vanhassa kotipaikassa oltiin muutama vuosi. Minä tulin tähän 64 vuonna. Joo, ja asuiko se Toivo ja Riitu sitten tuossa kanssa tuossa? Oli ne silloin vähän aikaa. Joo, Ja minä ajoin sitten Toivolle ne rakennuspuut tuohon ja sahaa otettiin tuossa mäen päällä. joo, Ja sitten sen jälkeen Antti rupesi rakentamaan niin kuin Helmi tuohon. Ne asui tuolla saralla tai Ujalassa joo, aikaisemmin. joo. Oliko se Helmi teidän sisko? Aika onko se? On se vieläkin. Niin tarkoitetaan vieläkin niin, että Joo, se on nyt 90 jo sekin vielä. Joo, Antihan me kyllä sillä lailla, Antin kanssa oltiin joskus yhtään Joo. matkaa töissä. Antti oli 31 kyllä. Joo, joo, Antillakin rupesi se terveys menemään ja sitten kun muisti meni, että sitä piti seurata mihin päin se menee. Se pystyy vielä niin paljon liikkumaan, niin se on aika vaikea tuommoinen, jolla on vielä liikuntakyky ja muisti on, niin se saattaa joutua hukkaakin. Vieläkö sulla on noita latoja tuossa rakenteilla vai onko tilauksessa yhteen? Ei minä ole siinä tilassa no, on mulla siinä niitä pohjapuuhommia ja pystyssä on vielä puita monta, että latoja saattaisi tehdä. Kun se sopivan kokoista kun on, niin se on sitten helppo tehdä niitä. Sä oot tehnyt niin monta latua, niin onko sä neuvonnut noita lavon tekohommia muille? Ei se ole tarvinnut neuvoa kenellekään. Joo. Että ne itse, ja sitten nykyisinköhän ei enää ole niin se lavon tarvetta, mutta silloin kun oli täälläkin väki aika paljon, niin Joo. niitä meni kohtuudella sitten. Onko siinä teksiä suoraseinäisiä vai tämmöisiä Joo, kyllä se on parempi se, viisto? niin, kun siinä tulee sitä veen poistumatilaa paremmin seinästä. Joo. Jos se tehdään suora ja lyhyräystä, niin se lahkoaa aika äkkiä se hirsi. Se pitää... Saa vettä Joo. paremmin. Kuivaksi nuo latopuut? Enpä ole paljon, että kun on parkannut vaan, niin Joo. se saa panna parkkuun jälkeen. Ja se, silloin, jos niin sulan puuaikana ja nilapuuaikana, niin silloin se on helppo laittaa. Onko sulla tämä puulämmitteinen vai? Tämä Niin. puulla me lämmitään aivan. Teillä on keskuslämmitys tässä. Joo, se on tuossa. Joo. Ja saadaan se sähköllekin sitten. Jos tarvii. Niin. Joo. Ja rakennin silloin, kun vielä 50 me täytiin, niin tämä tuo saunapuoleen. Niin erikseen sitten. Niin. Joo. Meillä oli sauna tuossa vanhassa riihessä. Se on vanha riihi tuossa. Mitä Niin joo. Miten nämä siivoushommat, kuka teillä siivoo? No Heikki se aina joskus laittaa. Sirkka täällä käy sitten niin luutun kanssa pesemässä. Joo. Siivuaksia itse? Vähemmän minä enää ole, että pitää nuorimmille säästää. Jotakin on. Ei, mutta parempi se jotain puhetöitä, niin kuin ennenkin oli. Joo. Niin kyllä. Ja kyllä ennenkin, no meilläkin kotona niin sitä oli 5 volkeat, siinä sai tehdä kirveitä, varsia ja sai tehdä rekiä ja muita siinä. Niin 5 valoa. Oletko koskaan tehnyt rekiä sisällä? On sisällähän ne on tehnyt tuossa vanhassa paikassa. Joo. Silloin vaikka oli väkiäkin. Niin siellä oli piisisä tuli. Piisisä tuli. Oliko se piisi se valotakka? Niin se näytti siihen ja siinä kun sain veistää nuo kaustapuut ja kaikki nuo niin takariki ja eturiki ja sitten olihan sitten se kolmitakkarikin. Joo, miten se siinä oli hyvä, kun sitten kun veisteli sillä, niin kaikki lastut ja muut sai panna uuniin. Piisiin. Niin, palaamaan sitten. Joo, ne meni sitten syyteli ne roskat siihen. Ja iso leiviuuni kun oli, niin sinnekin sopii, se oli hyvä syttöjä sitten. Joo. No miten se tervaaminen, eihän niitä sisällä vissiin tervattu? Tervattiin aika paljon sisällä. Joo, eikä se haitannut ketään asua. Ei. Joo. Kun tervaa välistä lämmitettiin piisissä ja sitä tervahajua, kun oli yskä ja nuha, niin sitä
vietiin nokkaan. Niin. Se oli niin kuin lääkettäkin. Niin. Joo. Siellä muistat tuo Kuusula-Antti. Se, Muista, joo. niin, joo, sekin käytiin siellä kotona sitä tervahommaa. Joo. Anttihan oli kans linja-autohommissa mukana On. ajanut. Vielä ei se nyt enää elä. Se on se Kuusula-Antti. Joo, minä olen. Hän Helsingissä. Niin, Vappu ja Antti asui siellä. Joo, Niin. joo. Kyllä, mutta kyllähän tämä Vanttauskoski ja Ylä-Kemijoki, Viirinkylä ja Pekkala, niin nämä on aika paljon tuttuja keskenään tässä ihmiset. Onko nämä oli koulut ja kaikki. Silloin käytiin talossa, kylässä ja asialla. Ei tarvinnut puhelinta, kun ei ollut puhelinta. Niin. Ei sitä paljon soiteltu silloin. Ei. Joo. Paljon se vaikutti se puhelinhommakin tuohon. Ja nythän on se kännykkä. Niin, joo. Lapsetkin niin ei tarvitse käydä ulkona. Ei, ja siitä voi lukea Ilta-Sanomat ja Lapin kansat ja kaikki. Joo. Onko sulla älypuhelin? Ei ole, mulla on tuommoinen pöytäpuhelin tuossa. Niin justi, joo. Ja sitten tuo se entinen seinäpuhelin, mikä oli Uitosamulla, niin mulla on se numero käytössä Ai jaa. vielä. Niin, se on lankapuhelin. Niin, lankapuhelin, mutta se kuitenkin käy muuten tuossa. Niin, onko sulla tämä langaton puhelin se, tämä kotipuhelin? On, siinä on vaan, se kulkee se virta, pitää ottaa tuosta. Niin, mutta ei tarvitse lankaa enää. Ei tarvitse. Joo, se on tämmöinen langaton järjestelmä. Joo. Ennenhän se puhelinlinja kulki suoraan meillekin tästä tuosta vanhan pirtin kautta. Ja Joo. mulla oli tuossa vanhassa pirtti se uiton puhelin aika kauan. Mutta jos miettii, niin kuin tässä on keskusteltu pitkin näitä asioita, niin sieltä sinun lapsuudesta asti, sä oot 27-28 syntynyt. 28. Joo, ja sitten niin muistat lapsuudesta jonkun verran asioita sitten 3-4-vuotiaasta. 3-4, minä olin silloin yli 3 vuoden vanha, kun pappa hukkui tuohon. Ja muistat sen? Joo, kun ne tuli tuosta Aapin lapset ja Heikin lapsia, ne tuli meille silloin niin nukkumaan. Ja se oli se ei ollut vielä kamari käytössä, se oli semmoinen ulkovarasto. Niin meillä oli siellä nukkumapaikat tuolla kesällä. Mutta se on maailma muuttunut paljon siitä, kun sinä olet silloin, muistat sieltä ihan ensimmäisiä vuosia. Niin... Kyllä se on moninkertaistunut. Se parempi aika kävi silloin, se alkoi silloin joskus 50-luvulla ja sitten päättyi 70-luvun loppupuolella. Joo, no mitä minä olin tuolla töissä, niin veljeskodilla, minä olin siinä sen 26 vuotta töissä, niin Joo. ne kaverit sanoi siellä, että kyllä se Kekkosen aikana oli parempi, että peilikki oli paljon parempi, että vähemmän näkyi ryppyjä, kun katsoi Joo, se oli nuorempana pääsi pois. Niin, joo. Eihän ne kotona, jotka kuoli, niin se oli harvoin, joka pääsi 60 ikävuoteen. Niin se on ollut, että nyt on keski-ikä noussut hirveän paljon. On. Joo. Ja sitten lääkehoitoa ja kaikkia sairauksia hoidetaan. Joo. No miten se olet ollut leskessä nyt kuinka kauan aikaa? Kyllä se semmoinen vissiin alkaa 5-6 vuotta alkaa. Joo, no miten se on aika kulunut? Kyllä, Liskenäkin, että se on pärjännyt hyvin. Kyllä, sekö itse pystyy vielä liikkumaan touhua. Joo. Eihän se kovin vanhaksi, se oli 35 syntynyt se minun vaimo. Niin, se oli nuorempi sulla vaimo. Se oli 6-7 vuotta nuorempi. Joo. Teillä oli meidän isän kanssa yhtä lailla sillä lailla nuoremmat vaimot. Isälläkin äiti oli 7 vuotta vanha, nuorempi. Joo. Se on noita Vertin tyttö. Niin. Mutta aika on siitä paljon muuttunut ja tullut tähän päivään, mutta olet siellä pitkä ikä elänyt ja paljon nähnyt maailmaa ja sitä riittäisi vaikka kuinka kauaksi aikaa tätä keskustelua, mutta me ollaan käyty tämmöinen mielenkiintoinen keskustelu läpi. Mutta kyllä se työelämä on muuttunut. Se oli parasta niin työntekijöiden aika. Se niin alkoi jo 48 ja sitten 70-luvulla se meni ja sitten se rupesi pörräämään. Jos olet nähnyt kaikki. 80
vuonna 80 silloin kyllä oli vielä aivan tavallista hommaa. Mutta niin kuin puutavara ja ne hommat, myyntihommat, niin kyllä ne metsänomistajille on lyönyt takapakkia sitten pahasti sen jälkeen. On joo, mutta miettii, niin kyllähän siellä olet semmoinen tavallaan yrittäjä ollut aina. Sinä olet ollut työjohtopuolella, sinä olet ollut Joo. tekemässä ja teettämässä, niin sulla on niin tämmöinen Kaikki kokemus. niin kaikki kokemus, että sinä olet niin monenlaista työtä tehnyt. Onko se kuullut ammattiliittoon koskaan? Ja meillähän oli oma yhdistys, joka oli Uitossa 10. Niin, joo. Tervo Eskohan meillä oli silloin vähän niin kuin johti sitä hommaa. Mutta Eskokin on nukahtanut jo aikoja pois. On joo, mutta kiitos sulle. Saako näitä haastatteluja panna tuonne julkisuuteen vai onko nämä semmoisia, että näitä ei saa julkaista? Niin, mutta ne on itse tehtyä työtä ja touhua, että mitä on selvittää. Niin, mutta Kyllä se, ei aivan, eihän se. ei ole mitään semmoista salasta, mitä sinä haluaisit. Ei ne sakota minua. Ei sakota, joo. Mutta kiitoksia sulle ja mukava, kun saatiin Porissa. Meillä on tässä 1,5 tuntia mennyt aikaa. Äkkiä se aika kuluu. Kyllä, joo. Ei, kyllä mullakin, kun minä tuo terveys on säilynyt sillä, että pystyy itse liikkumaan ja touhuamaan ja autolla pystyy liikkumaan, niin pitää se liikkua autollakin. Pitää, joo. Se ajotaito ei pysy muuten, kyllä. Ja kyllä, mulla oli melkoinen työurakka, kun isä kuoli, kun velkaa jäi ja No se on ja ollut. sitten 3 jäi sitten niitä nuorempaa, jotka piti saada vähän ruokaa niillekin. Joo. Kyllähän ne joutuu kakarakkiin tekemään silloin kotitöitä aika paljon. Se oli Niitä joutuu syyttämään.